Raatinen, Leskinen, ja tuleeko sitä viimeistä laukausta ylivoimalla? Tulee, ja etukulmaa kohdin tulee. Vehviläinen on vähän tiukassa paikassa, mutta saa sulettua kiekon maalin sivurautaa vasten sillä tavalla, että peli katkoi, ja siellä on samalla myöskin jukuripelaajista Ville Leskinen nyt saanut kolhua tuossa kärppämaalin nurkalla. Selostamo jää sillä tavalla väärälle puolelle tuota tilannetta, että tuossa ei oikein näe, mistä se tulee. Sean Heskaan ottaa törmäyksen. Katsotaanpa, näkyisikö tästä hidastuksesta, mistä tuo tulee. Lyökö sinä Heska nyt mailalla suoraan haaroväliin? Ja tippuiko tikka Ville Leskinen tällä kertaa?